Meidän nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa uuteen pari päivää. Aiheena on juttelutuokio. Ja yksi H-vlogi. Se olisi vitsi, mutta ei ole miten päättää, kun saat oman korttisi haltia. Kuningas. Kuningas, mutta siis minä mielelläni kävelen silti. Ai, kävelet? Kyllä mielelläni ei silti kävele. Vaikka, jos sä haluat soittaa, niin sä voit soittaa, mutta mä en pakota sua soittamaan. Just kun mä haluan en tunnin vlogin, niin ei nyt. Ei se haittaa, ei kävellä. Mulla ei ole mitään muuta jakamaa. Se on vaan semmonen vitsi. Ai joo. Mä heitin vaan hatusta. Tuskin mä rupeen taksiin soittamaan. Ei, mä sä soittaa. Oletaks, että mä oon semmonen ihminen, että mä nyt soitan taksin? Joo. Mä maksan. Tuskin. Ei, ne sun armi kuuluttaa taksi kiinni. Miten me ei vähän kattottoon? Sehän on, mehän ollaan kerran tehnyt. Niin ollaan tehty joo, mutta... Mä soitan ja sä maksan. Mä en silti jää. Oikeesti sanoa, että minä maksan. Niin on Petri. Sä maksat, mä tarjoan. Mä haluan katsoa, että tuo niihin harrastuksiin riittää. Sitä just. Niin. Mä maksan. En mä kaipa silti soittaa. Vaikka sä haluaisit, että mä soittaisin. Joo, ne ihan hyvin kävellä. Niin kai. Haist nyt. Sä välillä joskus ihmetteet, et kuinka mä oon noin nuukana, et sen taksikyyteen kanssa. Ai ihmettelen. Mulla on jossain vaiheessa kuinka puhuu helppoa. Yksi se on ihmeellistä, että mä olen niin taas. En toki sitten piti sanoa YouTubeen. Ja toi ilmeni YouTubeen. Ei se oo vaaroinen, se perfektionisti. Oletko sä perfektionisti? Toi aina kattu mua kummallisesti. Oletko sä perfektionisti? En. Toi aina kattu mua kummallisesti. Miksi ei aikaa? Ajattele, tuolla on noita kummia pilviä. Niin. Tää video on nyt tässä. Mulla on pakko soittaa. Niinkin siin voi käydä. Vaikka tullut kisataa. Ja jos kattoo sun perseästä, niin sitten pitää tietää sataa. Kato. Mä voin ennen venää. Sähän sen sanotkin. Siihen ajamiseen ja minun morjastamiseen. Mä en nyt halua mitään mainoksia. Ei tässä oo sellaista niinku virallista pisaran kuvaa. Ei taida sataa. Se on vaan muuten pilvistä. Mä epäilen, et ei sada. Ai et mä et. Epäilen. Vahvasti. Voi olla, että mä jatkan tätä videota, kun me ollaan kämpillä. Ei se ei millä tunniksi. Niin. Voi olla. Ajattele, sä tekisit blogia. Itse niin. Tekisit blogia, jossa sä kuvaat itseäsi. Niin. Ja sä samalla pelaat mun kanssa Ghostia. Eiks mä oon ennenkin nähny niin? Live. Olet sä muuten tehny, mut silloin sä oot kuvannut silloin yleensäkin sitä peliruutua. Niin, mut olen mä keväällä viimeksi tehny niin, että mä olen kuvannut vaan minun naamaa. Aa, no sekin voi olla. Live-striimi silloin. Niin olikin, niin taisi olla. Olet sä sitä tehnyt?
Nää ei oo ensimmäinen kerta. No ei. Ollaanko me niin mitkään kävelty? Tulee 9. Eikö meillä ole joku 2 tuntia kävelyn kohta? Juu, ollaan. Nyt paljon mulla on askeli, katsotaas. Mulla on 11. 10 000. Mulla on 11. En mä jaksa kävellä, mä soitan taksiin. Meinaatko? En. Tekeekö tiukkaa? Ei ne. Ei tee. Mistä toi ääni tulee? On joku auto mikä menee, onko toi suvi? Se surina vai? Niin. On varmaan joku tommonen sähkölaite tai joku. Jos toi sähköpömpeli särisee. Niin. Jos se on vähän niinku rikki tai jotain. Näytyykö sille kaverille soittaa Davidojen jälkeen? Aatolle. Niin. Ja myös. Niin. Miks mä sanoisin noin vaikea toisen nimeen? Paitsi katsoja ei tiedä kuka on se tyyppi. Miks mä sanoisin noin vaikea sen nimeen, kun sulla on yksinkertaisemmin sen nimeen? Sä voit soittaa kyllä. Paitsi on silloin liian myöhään. Ehkä mä soitan aamulla. Mut onko se, sä voit katsoa, että onko se nähnyt sen viestin, sen viestin. Mut eihän mun näy se sininen uoli. Niin ei näykään. Missä sä oot viestitellyt? WhatsApp. Mut sä et ole ihan Facebook. Sulla on ihan numero. Juu. Facebookin kautta juttelet. No, kyllä me isiä jutellaan välillä, mut WhatsAppissakin välillä. Ah, että olette jakanut numeroa. Joo. Näytänkö sitä vasta mennä, jos se tulee huomenna? Niin, sitä vois mennä vasta. Varmaan siihen bussipysäkille. Näin siihen bussikatoksi. Tai sit mennä keskustaan. Sä kumminkin sitten näet sen tyypin. Niin, sä näköjään sitten kumminkin näet. Noissa sitten mä näet. Niin. Kumminkin näet sen tyypin. Jos näen. Niin. Jos sä päikättää kenttissä sun paikoille. Paitsi semmoista aikaa ei olekaan, ettei olisi kään. Niin. Aina joku kämpi. Niin. Ei mietin, jos ei tule silloin, kun Hanne on isänsä tykönä ja sä äitilläs. Niin, no sekin on mahdollista, mutta se tarvitsisi olla sitten myös mun lomapäivä. Niin. Voi olla semmonenkin, mä tässä jossain vaiheessa menee sinne Viitasaareen. Niin. Kyllä. Mä vois huomenna soittaa. Niin. Mihin aikaan sä lähetit sun viesti? Häh? Mihin aikaan sä lähetit sun se viesti? Ai hän. Niin. Ja muutama minuutti sitten. Kyllä
sä sit voit siin vielä soittaa. Niin. Paitsi nää on tunnin vlogi. Niin, niin. Sen kannalta. Niin. Mennä kyytiin. Ihme, että mulle ei taaskaan tullu mitään koronarokotteesta. Niin, ei. Mä muistan sen ihan ensimmäisen, sitä tuli. Niin. Astro. Tuski, kun ei tullu kolmaan nestakaan mitään. Mieti, jos ne nyt tulee vastaan, S.U. ja hänen mies. Mitä jos sä kysyt, että mitä sä teet? Mikä? No, se mies. Mitä mä vastaan? Mitä jos sä sanoo, mäkin haluun sulka, mitä jolla? Saaks tullu? Jos sä annat luvan, mitä päästet videolle. Niin. Sit se naisystävä, mäkin haluun. Niin. Mä olen sitten, voi ei. Periaatteessa on se sallittu. Aika miten niin? Jos sä pyydät luvan, että saanko tulla. Näin jos hän myynnä. Niin. Näin kysyy. Jos sä pyytää luvan, että saanko tulla kameralle. Niin. Todennäköisesti jos sä annat siihen luvan, niin saanko tulla. Niin. Poliisi! Se on silloin antanut luvan, että se saa tulla videolla. Näin mä olisin antanut luvan. Niin, mutta niin tarkoitan, että se ihminen niin. On antanut luvan, että sitä saa kuvata. Niin. Mä jos se... Sä et saa kuvata randomeja ihmisiä niin. Muuten vaan. Minä jos se mun tulee kysymään, että saaks tulla kamera? Mä ehdollisesti tulee kysymään. No silloin se on antanut sulle sen luvan, että sitä saa kuvata internettiin. Niin. Että hän saa antaa naamansa nettiin. Eikö se ole muutenkin antanut jo musiikkivideoilla ja... Oi. Timppasauno. Miks sä sanoit tolle? Timppasauno. Siinä Ismo Leiko on siinä. Siinä. Et ehkä se on sopiva ääni. Timppasauno. Rupesko se ei nauramaan siinä vai? Eikö se ole ennen kuulu? Ai. Niin. Mistä minä olen kuulossa? Niin. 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 Telkkarista tulee stand-up-komista keittoja ja... Et ei siinä mitkään... Se on varmaan Sami Hedbergin. Joo, niin on. Niin. Elastisekas. Niin, se on niinku telkkarissa ja kaikkialla on. Sit jos stand-up-komista, niin se todennäköisesti jos on kaikkialla... Älä hae se kummalia haju. Kummanen se haju on? En mä tiiä. Hän niin
saunan haju tai sit ruuan tuoksu. Niin. Mitä me ollaan totona sun nimenne? Mitä sä epäilet? Mä en osaa sanoa. Ollaanko me kymmeneltä? Se voi olla, että ollaan kymmeneltä, mutta voi olla, että ollaan aikaisemmin. Niin. Sehän riippuu. Hoitsut on varmaan käynyt jo. Ne on varmaan käynyt, mutta Hande ei ole mitään laittanut viestiä soittanut. Ei. Se on niin jännä. Eihän se ole ainakaan. Ei se aina laita viesti, mutta joskus se on välillä soittanut, missä et ole. Ainakin silloin yksi kerta Hande taisi soittaa, että missä olet. Joo. Mulle. Mennä tuolla, katsotaan. Se on mun hiuspanta. Joo, mennä yhden voidaan joku kerta mennä tuolla, mutta ei nyt. Nyt on niin pitkä lenkki tehty. Niin. Kyllä mä luulen, että tuolta pääsee ympyrä. Se voi olla hyvin mahdollista. Koska välillä joku koululainen tyttö menee tuolta sähköpotkulautalla. Niin. Tää oli meidän nyt tämmönen huviretki. Ai kuin? No on tää nyt meidän huviretki, kun me ollaan nyt täällä oltu monta tuntia liikenteessä. Onhan tää nyt tämmönen vähän niinku huviretki. Niin. Niin. Vois sanoa sille mun kaverille, että vihdoin ja viimein tämäkin totenut nämä meidän näemin. Niin. Ei kai se jännistä, jos mun kämppi, sun kämppi. Ei kai. Mä sutkin ihan hyvin hyväksy, vaikka sä tupeet. Niin. Kyllähän mä seuraan tupeen sisältöä, mutta en mä kauheasti kyllä jaksa kommentoida. Pyöräilijä tulee selästä. Niin. Keskiviikko sitten koko kulmaa. Joo, ei ollut hese. Ei. Muutit sä mieleen vai oliko se? Siis se voi sitä ensi kuussa. Jaa. Joko unohi. Mä just tuolla viime viikolla sanoin, että mä menen vielä elokuussa koko kulmaa. Minä kään Jansakin kutsua. Ai minä... Miten sä haluat? Niin. Minä et mä en oo käydä äijäillä. Niin. Niin. Ja sitten tulee ne mun seuraksi. Niin, mulla ei ole, mun täytyy kysyä, että tää on mun. Tai sit mä vaan otan mukaan ja mulla on kaukalla. No, se meni jo. Mistä musiikki siihen? Kai mä sen meidän kämpän nimen sanoin. Mä tiiä. Varmaan vahin. Sä leikkaat sen kohan, kun sä sanot sen. Tippu sen pätkäsi, deletoi. En mä osaa leikata. Se mitä se on?
Vitsi, kun housut tippuu. Onneksi mun ei oo aina aseboxeri, joka tippu jo. Joo. Kaksitoistuhatta askelta. Miten yhäkin se on jo 12 000? Mitä se alus oli? Eikö me ollut voitolla alus? Aluks voitolla. Sulla on niinku 11, mulla on 10. Nyt mulla on 12, sun 12. En määrä, miten mä oon taas semmoset kiinni. Niin. Ja sit se on jostain salasosista kiinni. Täh? Se on jostain pienistä eroista kiinni. Niin. Kuinka monen mä olin voitolla? Mulla oli 10 000, sulla oli 11 000. Niin. Se oli se. En mä tiedä, miksi mä haluaisin näyttää sun veljen, sut veljelen. Mä halusit näyttää. Ei sun mitään kielle tuohon. Kuinka monen sukulaiselle mä olen näyttänyt sut? Aika monella. Kaikki tietää. Eli periaatteessa sä olis käynyt koko mun suvun läpi. Melkein. Paitsi yksi on vielä tämän on. Ketä? Eikö se ollut teellä alkava? Teellä? Teellä alkava joku, teillä oli se. En mä muista. T.O. T.O. Oliko se sen niminen? En mä muista. Mikä se oli se? N.I.N. Ja toinen. J. Ja toi oli joo. Joo. Sitten oli N.I. ja sitten on vielä. Eikö se ollut joku... Jii. Sekin on Jiillä. Mut en mä viitti sieltä sen nimeä. Niin juu, sekin alkaa Jiillä. Sekin oli niinku joku veli. Häh? Eikö sekin ollut joku veli? Ei, kun se oli se mun kaveri, joka myi sen pleikkarin vitosen. Ei, mä sitä tarkoitan. Eikö sulla ollut... Kummat ah, T.O. Se isäpuolen poika vai? Onko se... Mä tarkoitan sitä, kun sä sanoisit, että kun on N-I, sit on jo... T-O. N. Niin, se. Niin. Niin, eikö se ole joku sun veli? Isäpuolen poika. Isäpuolen poika. Juu. Niin. Se on vielä näkemättä vai? Se on vielä näkemättä. Eli sä olis melkein kaikki. Mä oon melkein kaikki nähnyt. Mä en oo enää sun... Eiks N-I-ki oo isäpuolen kautta? Joo. Niin. Niin. Vielä se yksi on näkemättä. Mä en oo enää puolia sun sukulaisista nähnyt. Sä olis kaikki mun. Se on kun mun sukulaiset ei kauheasti niinku... Kauheasti halua niinku... Mä oon joskus kysynyt, että milloin sä voisit tulla meille, niin kun mun vanhemmille, niin tota mun vanhemmat sanoo, että ette nyt meille tuo, et en mä jaksa, et te tuutte sinne. Tukkaa jotain oosyyn vastaan meitä kahta sinne. Sit sä pääsee meille. Ketä sukulainen ei tuu meille eikä mitään tollasta. Ja toinen sanoi, että yhden sukulaisen sä oot nähny. Niin juu. L.E. Juu. Ja äiti. Ja mun äiti. Ja iskäs. Ja iskä. Muuta en ookaan. Se, mikä ei oo sukulainen, mut se on niinku pikkusis kun kummisetä. Niin, se. Joo. Sen sä oot nähnyt. Joo. Paitsi, jos sä tuut mun vanhemmille, niin se voi olla, että mulla ei oo siellä mitään konsolia eikä niin kunnon telkkaria, että se on sitten pelitön ilta. Sinä just en ookaan. Sen takia et tulkaan. Jollei sit mä raahan omaa kansani. Tiedätkö mitä? No. Telkkari on vähän hankala saada sitä sun konsoliaksi. Niin.
se on semmoisessa paikka, että siihen ei saa mitään virikkoa. Jolleen mä en tuo oman elkari. Se on yksi vaihtoehto, että tuu oman telkkari, se on ainut vaihtoehto. Niin. Ja sit siellä on vielä ne siskon koirat, niin se on siinä vielä. Niin. Mun siskon kanssa et oo kunnolla nähnyt muuta kuin valokuvasta. Niin. Ja silloinkin kun mä sanoisin mun äitille, kun se heitti mut silloin sen kortin uusimisen joo jälkeen, niin mä sanoisin äitille, että tuu äiti sisälle käymään hetki. Äiti sanoi, että mä en tuu sisäänkään, että en tuu sisäänkään, että en tuu sisäänkään, että en tuu sisäänkään, että en tuu sisäänkään. Ihan kummiskin oli. Se tuli hetki se moja mulle, että se lähti äkkiä. Se lähti kauhealla kiireellä pois sieltä. Kauhealla kiireellä pois. Pelkääks ihmisiä? Ei, että ei niinku halua minun kämppuksista niinku mitenkään tutustua eikä mitään keskustella. Niin. Se sanoo, että ei saa sun kämppiksiä häiritä ja en mä voi tulla sinne, kun siellä olisi taas sun muitakin. Että mä häiritään siellä vaan. ei me voida tulla, kun me häiritään muuten. Entäs mun äiti? Mun äiti tulee ihan reilu nyt käymään. Me voi tulla sinne kyläelämään. Me muuten häiritä, siellä on sun muitakin ihmisiä. Me voidaan siellä tulla käymään kyläelämään. Sanoisinko sä, että mun äiti tulee ihan reilusti käymään? Olen mä sanonut, että mä ymmärrän, miksi se voi tulla kyläelämään. Niin. Sitten kaikkien muiden sukulaisten luona käydään kylässä. Niin. Mä olen ainut, kenen luona ei käydä kylässä. Mun luona ei ole käynyt ketään sukulainen pitkään aikaa. Niin. Mä yleensä menen sukulaisten luo, mulle ei tykkää. Niin. Mulle kaveri, ei sen enempää. Niin. Mulle ei tule sinänsä sen enempää ketään muuta kuin kaveri. Mut jos periaatteessa tulisi semmonen tilanne, että mä yhtäkkiä olis semmonen, että mä en voiskaan enää mennä taksilla. Niin. Minnekään. Ja jos olisi semmonen tilanne, että mä hoidan kaiken tuolla omassa asunnossa. Niin. Sit vois käydä oikeesti se, että jos mä enää menis kertaakaan vanhemmille, eikä minnekään. Jos mä menis kertaakaan vanhemmille, niin se vois olla, että ketään ei tulis enää. Niinku, siis, jos mä menisin vaan, niinku, jäisin vaan tänne, enkä menis kertaakaan vanhemmille, se vois olla, että ne ihmettelisit, että tulisit välillä käymään. Niin. Että jos mä voisin kapinoimaan sellaisia, että mä en enää tuu vanhemmin, että mä jään tänne. Mä olen täällä näin ja olen lomat tuolla kotona ja viikonloput kotona ja kaikki hetket kotona ja en tulisi ollenkaan sinne kotipuoleen. Niin. Ja sit voi olla, että niitä rupeisi jo niin paljon harmittamaan, että ne tulee käymään. Semmonenkin on periaatteessa mahdollista, että mä jossain vaiheessa elämääni niin ei tuu kauhean useasti menemään jonnekin. Niin. Mut sit todennäköisesti ne rupee jossain vaiheessa, voisit välillä tulla kotikin käymään. Sä en tule. Tulee, tuu sä tänne kylään. Tuu sä tänne kylään. En mä sinne voi tulla. Miksi sun sukulaisen on niin outoja? En mä voi sinne tulla. Se on kuitenkin ihmisiä, ei sinne voi mennä. Se on viara ihmisiä mukaan kanssa. Ei sinne voi mennä. Kyllä tonne voi tulla. Voi tulla ja NA:kin on sanonut, että saa tuoda. Niin. Jopa tyttöystäväni josta. Niin, saa tuoda. Kukka ei tuu mulla. Mä menen vaan niin. Onko te aina ollut niin? Se on aina ollut. Se
koko mun elämä on ihan ollut niin. Mitä mä oon tuolla vastannut. Kukkaan ei oo tullut mun luo. Ei yhtään kettä. Voisko meittää noin se koho, mitä mä oon saanut vahingossa mun kämmän nimeni, niin. Musiikilla. Voisi musiikillakin teistä. Niin. Pistetty kuitenkin siihen kohtaan. Siihen kohtaan oikein kovaa valoa. Sä voisitko sä siihen tehdä mikserillä semmosen joku ihme sekamelska soundi, et se peittää sen hetkeksi. Lokakuussa on kummallinen intro. Jaa. Siinä on mun biisiä samassa. Jaa. On ne leikattu lyhkäiseksi. Ei. Onko se pitkä? Ai älyhyt. Aika lyhyt. Miten siinä on saanut monta biisiä? Vahingossa. Siis siinä aina Ivani ja Adjektiivi ja jotain muutakin. Aina on niinku päällä. Joo. Jaa. Poimuri. Oon pellolla. Poimuri. Sitäkin kanssa, kun kukaan sukulainen ei koskaan tuu mun luo kylään. Niin. Mitäs sitten mun äiti ja iskä nukkuu pois? Niin. Ja mun sisko on vähän semmonen, että se, mitä isoveliä nolona ja tollasta. Ne on näin. Me on vanhempia, eikä oo sisko, joka on kauheasti kiinnostunut veljen asioista. Niin sit se on sellainen, että ei tuu kettää, mä olen yksin tää niinku solukavereiden kanssa. Niin. Mä oon niinku helotti, et kukka ei tuu kyläilemään ja kaikki ihmettelee, että missä mä oon. Niin. Tulee joku joulu. Ja sit yhtäkkiä joku joulu, et kokoonnutaan yhdessä ja meikäläistä ei näy missään. Ja niin. Meikäläinen on hävinnyt niinku. Tuhka tuule. Sit jossain vaiheessa joku sanoo, että tarttis niinku pitää yhteyttä ja kyllä siinä jossain vaiheessa tulisi semmonen, että tarttis joskus pitää yhteyttä. Niin. Vai on sunlaisen sellaisena? Mut kyllä ne soittaa pystyy, kyllä ne soittaa mun väliin. Mut ei pysty tule käymään. Ei, soittaa ne. Kyllä mun äitinkin väliin soittaa. Ja laittaa viestiä, että mitä kuuluu. Niin. Mut ei pysty tulee käymään, aika kummallista. Ei pysty tulee käymään. Aika kummallista. Niin. Ne ajattelee, että soittaminen ei kukaan häiritse. Niin. Mut ne käyminen häiritsee. Niin. Hyvinvointijuttu tulee, niin me muutetaan johonkin semmoiseen, missä on tuettu kanssa joku asuntoa niin. Ja tollasta, niin suostuko ne sinnekään tulemaan, jos meillä on oma yksinäinen kämppä? Niin. Suostuko ne sinnekään tulemaan? Niin. En tiedä. Niin. Mut silloin kun mä olin ammattikoulussa, niin ei silloin mun äippä käynyt siellä asuntolassa kaunassa. Ai. Ei se käynyt siellä. Muuta kyllä se jossain palaverissa ei ole. Niin. Ei niinku palattiin niinku vapaa-ajalla ottaen. Se on vähän samalla lailla nytkin, ettei pitkään. Ai miten niin, tää on niinku vähän niinku meidän humiretki. Oon, no, tää meidän humiretki. Miten niin? No miten niin? Me ollaan käyty kävelyllä ja eri paikassa, missä ennen ollaan. Me ollaan vähän kuin humiretki. Mitä sä tykkää mun sukulaisista? On ne ihan mukavia. Niin. Mut ei sunkaan kaikki sukulaiset ole tuolla käynyt. Ei. Ei. Kuinka kertaa sä oot sanonut sun tätillekin, että tuu kylään ja teet tullut? Niin. Et eikö sinnekin vähän sama juttu? Vähän joo.
Niin. Ei oo tullut. No, vai siinä kun ihan noin näin karkkipussi. Toinen kummitäti sanoisi, että hän on kerran käynyt meillä. Ei se LE vaan se joo. Toinen. Mä en oikeesti muista, että se on käynyt. Niin. Ja se sanoi, että se on käynyt siellä. Niin. Meillä. Enks mä oon iskääkin myytänyt kylää, mut ei oo tullu. Olet myytänyt juuri. Miks mä päätin kysyä, että missä iskä nyt asuu? Mä haluaisin tietää. Siis, sä tiedät, mikä toinen vaihtoehto. No. Jos sä haluat löytää sun isän paikan, niin. Sä soitat sun isälle. Niin. Ja kysyt, mikä sun osoite on. Niin. Ja meillähän on Google Maps. Joo. Mehän voidaan Google Mapsilla mennä sinne. Niin. Eikö ihan hyvin voida mennä? Vois. Niin. Et kerro osoite, me ollaan joku kertoo kylää. Niin. Pitkästä aikaa tollasta. Niin. Mennään tästä. Mennään tuota vaan. Eihän meillä ole musiikki käynyt. No en mä jaksa kääntyä. Jaa. Jalat kipeä. No ei se jalkoja satuta, vaikka se käänny. Jalat kipeän. Niin pitkä lenkki. Niin, onhan ne mullakin kipeä. Ei se estä kääntymistä. Estää se. Kyllä se ole estänyt, kun sä aina mä välin ehdona, että mennä tuonne, niin en mä jaksa. Mun jala sattuu. Joku se, toi on pidempi lenkki kuin toi. Pidempi lenkki. Sä meet aina pidemmän kautta. Sit sä oot, että en jaksa. Mene pidemmän kautta. Aika useasti sä menet pidemmän lenkin kautta. Olis lyhkänenkin mahdollista. Onhan nämä niin lyhkänen. Niin tää on niin lyhkänen kuin toi. No ei tarvi käänny, mennään vaan suoraan. Niin, mutta on silti pidempi. Ai mitenni. No se on lyhyempi reitti. Ei. Jos me mentäis sellaista, että mä menen tota kautta ja sä menet tota kautta, niin mä veikkaan, että mä olen ennen kotona kuin sinä. No eiks mä en kerro tehnytkin niin. Juu, ja mä olin ennen sua kotona. Sitten huusit siellä kestään, että odota! Sieltä niin. Parkkipaikalta, ettei mä sulje ovea. No. Mä olin just ehtinyt siihen ovelle, niin sanoin, että odota! Ja sinne se näin. Se oli. Hei, haista tätä. No, mä haistan sieltä päin tuuleen. Haista kakka. No mä haistan jo. Näkevä haju. Voi voi. Joo. Miksi mulle kävi sellainen moka, kun mä sanon vahingossa meidän kämpän nimeä? En mä tiedä. Tuu vaan kävi. Mun piti sanoa, että tai sit mä tilan mukaan ja mulle kämppäähän syömään. Niin. Se on. Siihen se tapahtuu aika useasti muulle, kun vahingossa sanoo nimen tai. Niin. Tai sitten. Eikö säkin on sanonut kerran vahingossa kämpän nimen? Oon sanonut montakin kertaa vahingossa. Jonne, että varmaan siitä tietääkin. Niin, varmasti joo. Niin. Niin. Ja välillä musta tuntuu, että vaikka ne tietäisikin, niin ei niitä kiinnosti. Niin. 14 000. 13 000. Mä olen taas voinnolla. Joo. Mä lupasin taas kämpillä.
Onkohan ne ihmetellyt, miksi täällä oli pimeetä, kun hän on avannut huonouven? Me ollaan nukkumassa, sulla on huoneovi kiinni. On. Mullakin on muuten. Sä ajattelet, että me ollaan nukkumassa. Nyt se on koputellut oveen. Herätys! Käännetä nyt ne. Käännetä nyt jo. Hyvä idea. Nyt sä et jaksa kääntää. Kun toivon mä pidemmin tuo, niin mä sen nopeammin tonne polulle. Sä pääset suoraan tuosta. Niin. On tääkin nyt sinänsä ehkä vähän kevyempi. Sitä mä tarkoitan, että jatketaan vielä. Jalat sattuu vai? Tämäkin reitti vielä sieltä. Niin. Jalat sattuu vai? Mitä kun mulla? Mä tarkoitan, että jalat sattuu vai? Joo, mulla sattuu jalat myös niin kuin sullakin. Niin. Ai. Aiotanko me silti käydä mun veljellä, vaikka meitä lähtenkin kämppä alta? Aina mä silti käydä mun veljellä. Niin. Entäs ääni Iillä? Aina mä silti käydä. Niin. Voinhan mä siltikin tulla sun vanhempien yöksi. Niin, jos sä et ne vaan halusi. Mut ei enää oikein suosia vaikka. Ei. Siin. Niin. Ja siinä on kuulema kauhe teko siinä petissä. Niin. Ja se on, mitä mä muistan, se on sanonut, että ei ole tarpeeksi tila nukkua. Niin. Mut sähän on mahtunut nukkumaan. Mun mielestä siis, eihän se mun mielestä ollut mitään niinku huono silti, vaikka mä olin lattialla, ei se tuo haitannut. Niin. Mä oon ennenkin, no siis, jos ajatellaan missä mä oon joskus, mä oon huonommassakin paikassa nukkunut. Niin. Joskus. Mä oon partiossa ollut semmosella leirillä, että mä oon nukkunut teltassa. Niin. Ja teltassa on ollut patja, missä mä nukun. Ja sen patjan alla on ollut nyrkin kokoinen kivi, jonka päällä mä makaan. Ai. Niin mä oon semmosessakin nukkunut. Niin kyllä mä nyt todellakin pystyn nukkumaan. Niin. Niin mieti sitä, kun on tosi kiva semmonen klotti siellä selän alla. Sä varmaan. Se painaa tohon koko ajan. Sä voi sitten sanoa äitilleni. En se ymmärtää. Joo, ei se. Ei, mä oon ihan hyvin lattialla nukkua. Ei se mua haittaa. Onks lattia parempi kuin se kauhean energikokoinen kivi? No on se 100 kertaa parempi kuin se partio patja siinä ja nyrkin kokoinen kivi siellä patjaalla. On se 100 kertaa parempi. On se 100 kertaa parempi nukkuu kuin joku semmonen. Ja sitä paitsi, sitten tuli niitä muitakin partioleirejä, missä mä nukuin patjalla, mutta ei ollut kiveä alla. Niin. Ja tiedätkö sä, kuin ohkainen se patja oli? Ai ohkainen. Se oli tää sormenpaksuna. Täh! Juu. Oikeesti. Semmonen jumppapatja kuin töissäkin on. Joo. Rentoutushetkissä. Joo. Semmonen ohkainen. Semmonen patja, niin sen päällä nukkuu koko yö. Taisi paikka olla kipeä sen. Arava oli kipeä, mutta se oli sen pää. Siinä se nukkuu. Just! Ei mulla ollut mitään tämmösen paksusta. Mulla on ihan tämmönen sormenpaksunen. Niin. Se patja. Joo. Ja siinä nukuin. Ei taino olla kiva. Joo, mulla ei vasupussi päällä ja se oli siinä. Ja tyyny mukana. Ja sit jos joskus oli semmonen tilanne, että tyyny ei riittänyt, niin huppari pois lyttyy tyyny alle se huppari. Ja sit makaa se, että huppari on siinä mytyssä. Ja sit sä makaa sen hupparin ja tyynyn. Päällä. Eli se kuppari nostaa sitä tyyniä. Niin ja sit jää talvileiri. Kamina. Kamina vuoro.
joku on unohtanut talvileirillä. Uppus ohi ton kipinävuoron, jolloin kävi niin, että pesä sammui tuossa teltassa. Ulkona oli 20 pakkasta ja teltta oli jääkylmä. Me nukuttiin siellä kylmässä teltassa keskellä talvea. Ihme, ei ollut hypötorepia. Mitä nääkin mieltä, että ihme ettei tullut. Kämpässä päällä valo. Joo. Hän on siis huomannut. Tiedätkö mitä? Sielläkin kun muutaman kerran oli käynyt semmonen moka, että toi noin niin... Teltta, kamino oli sammunut ja me ollaan oltu talvileirillä. Niin aika äkkiä sen jälkeen kun huomattiin, että meistä ei ole kipinä vahdi. Niin sen jälkeen jossain vaiheessa tapahtui se, että me saatiin ihan mökki. Niin. Missä ollaan. Ja sit jos oli kesäleiri, niin silloin ainakin teltta. Niin. Niinku, jos ei ollut kesä, niin sit talvella enemmänkin sitten mökissä. Ihme, että ne on ollut hypotermiaa. No sitä mä enkin nyt tiedä, mitä. No. Meillä oli sit vielä sen lisäksi päällä. Meidän päällä oli semmonen niinku... makupussi. Niin. Sehän vedettiin se makupussi siihen meidän päälle. Eikö siitäkin voi tulla hypotermia? No voihan se siltikin tulla, mutta voin sanoa, että semmonen... Näin paksu makupussi. Niin. Kyllä se aika lämpöinen on. Menee se ei aina auta. Vedessä? Niin. No ei me vedessä nukutakaan. Mut ei se aina auta. Ei auttaisi. Jos se olisi vedessä, niin se ei auttaisi. Jos se olisi vaikka sellainen, että siihen tulisi joku vesivahinko ja vesi tulisi sinne. Niin. Telta sisälle. Niin todennäköisesti sit olisi vähän riskinä, että jäätyy. Niin. Se on kuiva tila. Se on kuivastettava tila. Teltta on sellaiset paikassa, että helppo olla. Kämpillä taas. Mä muistan ensimmäistä kertaa, kun mä olin partioleirillä ja avannossa. Mä innostuin ehkä vähän liikaa. Niin. Kävin avannossa monta kertaa ja kavereiden kanssa heitettiin vitsi, että me ollaan duutsoneita ja mentiin sinne avantoon. Sitten taas uudestaan avantoon. Ei mennä siinä. Sitten taas uudestaan ja saunaa, taas uudestaan avantoon. Sitten leiri päättyisi ja loppulipunlasku ja tollaista. Ja mentiin kotti. Mä menin kotiin sitten leirin jälkeen. Mä sanoin, että mulla oli kiva leiri. Pääsin avantoon. Mä olin niin tosi haipeessa. Mä tykkäsin siitä ja tollaista. Ja pari päivää, kun mä olin ollut kotona sen leirin jälkeen, niin mulla oli ihan helkkarin monen kuume. Ja mä olin kipiä. Elikkä sitten siinä ei mennyt päivääkään sen leirin jälkeen. Mä olin päässyt omaan kotiin. Se oli yhden yön aikana, niin mulla oli noussut semmonen kuume. Tää oli oikeesti kipiä. On niin. Mä liian innokkaasti ravannut ja avannut. Mä olin, että voi elää, mä olin kipiä. On järkeä mennä. No ei ollut järkeä. No voi sanoa, että ei ollut kyllä mun kavereillakaan järkeä silloin, kun ne sinne avantoon niin innokkaasti meni. Voi sanoa, että nekin oli siellä sitten. Mä luulen, että nekin oli osattu teille kyllä. Se oli joku talvileirillä. No! Ai, sori, mä unohdin. Minä unohdin taas. Niin. Voi. Onkohan ne luullut, että me ollaan nukkumassa? Mä tiiin. Olitko siellä nukkumassa? Missä? Nukkumassa! En mä oo missä, mä olin nukkumassa! Missä? Nukkumassa! Toi ihminen vai kuola toi? Mitä? No on ihminen ja on koneella. Se vaan kattos. Ai kattosko se? Kattos. Taisi kattoo, juu. Hyvä valo täällä. Joo. Mä en sano, että näkäänpä sen valon valoa. No niin. Kotona. Vihdoin.
hetki. Ei sanonut mitään. Ei se sanonut mitään. Se varmaan tiesi, että me ollaan reissussa. Varmaan ties, kun se näkikin. Niin, no se näkikin. Näkikin. Se voi sitten selittää Hannelle. Niin voi joo. Sitten jos mun velinkin se seuraava kerran, että mä kävin yksi tai kotiin, niin me oltiin ensimmäisen kerran kylässä. Mitä me vastataan? No joo, vastataan, että käveltiin kotiin. Niin. Mä sanottais, että se oltiin, että juu, me oltiin 10 aikaa kotona. Niin. Vai se ei kyllä jää 10 on vielä. Niin, mut 10, lähellä 10. Milloin sä olis ostanut saippua tonne? Mitä? Milloin sä olis käynyt saippua ostoksilla? Ai toi käsisaippua? Niin. Se oli tuolla kaapissa. Jaa jaa. Mä ostin se samalla kun mä ostin tämän. Jaa jaa. Tämä toisen mä ostin samaan aikaan. Mä käsin. Niin, niin. Niin, mulla oli se varalta tuolla kaapissa. Oho. Siinä on mun lääke. Jos mä käyn ensin suihkussa ennen kuin me pelataan. En mä jaksa pelata. Et sä jaksa pelata? Ei. Pelata huomioon se hiina. Oliko liian rankka reissu? Oli. Joo. Vai haittaa se? Eikä se haittaa. Onhan meidän hetki aika pelannut tänään. No se oli niin hetki aika, että sitä ei oikein voi laskea pelaamiseksi. Ai ei. Ui! Mitä nyt? Valutti vähän kuti. Ai valutti. Utino eipä taida olla. He, äiti on, muistan, että äiti on sanonut, että minä en osta uusi avainnauha, kun ajan kulahtanut, mutta ei mä ostanut. Niin, ei oo ostanut, ei. Ootko nähnyt Nikkeen? Voin se on sinulla mun huoneeseeni. Mm. Chillaamaan. Mm.
Voin tulla. Perjantai mennyt aika nopeasti. Niin on mennyt. Mennyt suihku. Juu, odota mä laitan suihkeen vielä. Mä muistan, kun mä joskus kertoisin, että mun vanhassa työpaikassa, kun mä otin astmasuihkeen, niin joku sanoi, että astmaa! Sitten kun mä kerroin sen jutun sulle, niin sitten kun mä otin astmasuihkeetta, niin sä sanoit, että astmaa! Mä sanoin, mikä juttu, että sun täytyy matkia sitä, kun sä sanoit, että astmaa! Mikä juttu? Oli, sä teit sen sama jutun, astmaa, kun mä otin joku suihkeen. Oikeesti? Nyt sä huijat. Oikeesti? Sä sanoit, että astmaa. Mä sanoin, mikä juttu, että sun täytyy tehdä samalla tavalla. Mikä juttu, että sun täytyy tehdä just samalla tavalla. Astmaa! Arvaa vaan ärsyttiinkö se. Mitäs kerroit? Oma vika, kun kerroin. Niin. Ja sit mä en ollut edes siskolle kertonut sitä astmaa juttua. Ja sekin sanoi sit jossain vaiheessa, että astmaa! Mä sit voi elämä sentään, että oos nyt hiljaa. Silleen sit taas sun astmaa-lääkitystä, niin se ei niinku... Toi meni YouTubeen. Ei se haittaa. Se ei oo salaisuus. Kyllähän astma voi tulla tupakoitsijallekin. Mm. Ja voi olla, että jos on joku metallialalla töissä esimerkiksi, tai puuseppä, niin puuseppällekin voi tulla astma, kun se hengittää sitä puupölyä koko aika. Niin. Niin, ja sitten on toinen vaihtoehto, miten voi kans saada astman. Niin on semmonen, että sä asut niin sairaan pölyisessä kämpässä, siellä on koskaan siivottu ja se on niin paljon pölyä ja sit sä hengität sitä pölyä koko ajan, niin sit voi tulla astma. Ei 15 000. Joo. Okei. Okay. Entä sulla? Kato. 14. Yes! En voittanut! Yes! Mä voitin! Yes! Yes! Sä voitit silti. Vaikka mä ihan kamppailin sinulla vastaan, niin suoraan... Kerran me oltiin tasoissa. Kerran oltiin joo. Miten mä menin voittamaan? Mut se voi olla myös se, että kun meillä on eri askelpituus, ja se ottaa eri askelpituudesta eri asteikon. Niin. Niin se voi olla, että mulla on niin pitkä askel, että se ottaa sun lyhyemmät askeleet suurempana matkana kuin mun pidemmät askeleet. Niin. Siinä voi olla semmosia pieniä heittoja. Niin kuin mä silloinkin jossain vaiheessa selitin. Mm. Johan tää on. Mut sä silti voi. Ihme näin ei valittanut mun parrasta mitään. Niin. Eikä se aina jaksa valittaa. Niin. Mut joo, minä lopettelen tämän video tähän ja oli tos mukava, että huomenna taas ehkä jatkuu tää tunnin vlogin juttu ja joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaa Jon Vlogs, ei mun mitään muuta.